No mutta Kalle, mitä sinä oikein teet? Mä tiedän. Isot pojat aina tekee tälleen näin. Pitääkö sitä aina tehdä niin kuin isot pojat tekevät? Kuinkas vanha sinä Kalle oikein olet? 30 syksyllä. Etkä tiedä minkä takia isot pojat hankaavat pippeliä? No ne sanoi, että sitä hankaa kunnolla ja se jäätyy pystyyn ja sitten routa lähtee ja tekee hyvää. Vai niin ne isot pojat sanovat? No ehkä minä voin auttaa. Mihinkä me mennään? Jäädä siihen.